Hei, meillä on Matti Mäkelä, iäkkäät, vammaiset ja toimintakykyyksiköstä. Ja mä huolehdin osaltani THL:n RAI-vertailutiedon tuottamisesta. RAI-järjestelmä ja RAI-vertailutieto on käyttökelpoista silloin, kun vanhuspalveluita tai vammaispalveluita johdetaan tai suunnitellaan. RAI-järjestelmä, jota käytetään sen asiakkaan toimintakyvyn arvioimiseen ja asiakkaan voimavarojen kokonaisvaltaiseen arvioimiseen, on tarkoitettu sitä varten, että saadaan käsitys siitä toimintakyvystä kattavasti, riippumatta siitä, kuka sitä arviointia on tekemässä. Saadaan näkyviin muutokset asiakkaan voinnissa ja osataan reagoida yksilön tilanteeseen sillä tavalla, että löydetään juuri hänelle sopiva palvelu. Kun niitä tietoja sitten kootaan yhteen ja lasketaan keskiarvoja ja osuuksia, syntyy vertailutietoa, joka tukee sitten päivittäisjohtamista ja myös strategista suunnittelua. Työntekijälle, joka siis tekee yhden ihmisen kanssa kerrallaan töitä, se RAI antaa tärkeää tietoa asiakkaan tilanteesta, sellaista kuin onko sinulla vaikeuksia laittaa ruokaa, ja painosikin näyttää laskeneen edellisestä, siis jos tähän asiaan ruvetaan puuttumaan, niin sitten ryhdytään toimiin. Tai toisella asiakkaalla on huimausta ja samalla RAI päätöksentuki hälyttää, että lääkehoito on huolestuttava, pitääpä tehdä lääkityksen kokonaisarviointi. Ja myös voidaan huomauttaa asiakkaalle ja tehdä näkyväksi, että katsos, olemme edistyneet, olemme onnistuneet kuntoutuksessa. Esimies katselee asioita koko asiakaskunnan kohdalla. Meidän yksikössä asiakkaiden ravitsemuksessa on tapahtunut muutoksia. Ovatkohan muut meidän organisaation yksiköt samanlaisessa tilanteessa? Tai että katsos vain meidän painehaavoista kärsivien asiakkaiden määrä on pienentynyt. Tämähän on hieno asia. Ja strateginen johtaja saa käsitystä koko asiakaskunnasta yli toimintayksiköiden. Esimerkiksi, että alueellamme kotona asuvien muistisairaiden asiakkaiden määrä on lisääntynyt ja ympärivuorokautista hoitoa saavien vähentynyt, tai että päivystyskäynnit ovat vähentyneet, ja herättää kysymyksiä, että onko palvelujen käytössä tapahtunut muutoksia. RAI-järjestelmä on Suomessa vapaaehtoista, mutta se on jo hyvin laajassa käytössä. Ympärivuorokautisen hoivan asiakkaista noin 40% on sellaisissa yksiköissä, joissa RAI-arvioita tehdään, ja noin 40% siis on myös RAI-arvioitu. Ja näitä RAI-käyttäjiä löytyy eri toimintayksiköissä, kotihoidon ja ympärivuorokautisen hoidon toimintayksiköissä jo yli 2500 organisaatiossa. RAI-järjestelmän etuja on, että se on perusteellisesti tutkittu laajassa käytössä maailmalla, siis ei vain Suomessa. Ja InterRAI-organisaatio, tutkijayhteisö, kehittää sitä jatkuvasti. RAI-välineiden pätevyyden arviointi on tehty kussakin välineessä ja kussakin osiossa siten, että tiedetään kohtuullisen varmasti, että ne mittaavat sitä, mitä kuuluukin mitata. Ja siihen
sisältyy vaatimuksia, että täytyy tietää, mitä on tekemässä. Eli arvioinnit on toteutettu yhdenmukaisesti ja niinpä käyttöönotto vaatii kouluttamista. THL ei sitä koulutusta tee, vaan jokainen organisaatio tekee itse, mutta THL huolehtii, että RAI-välineet standardoidaan InterRAI-standardin mukaiseksi Suomessa. Käsikirjat sovitetaan suomalaisiin tietojärjestelmiin yhtenäisellä tavalla. RAI-arvioinneista kertyy THL:lle tutkimustietovaranto, ja sen perusteella voidaan jalostaa kansallista vertailutietoa ja tehdä korkeatasoista tutkimusta. Ja on aivan mahdollista, että osa tästä RAI-vertailutiedosta saatetaan julkaista myös avoimesti. Sitä ei vielä toistaiseksi ole. Mutta sen lisäksi, että THL tekee tällaista standardointia ja viranomais- ja tutkimustyötä, me tuemme sitä vertailukehittämisen verkostoa, viestimme aktiivisesti RAI-käyttäjien, siis näiden organisaatioiden RAI-yhdyshenkilöille, ajankohtaisviestintää viikoittain, mielenkiintoisia poimintoja kuukausittain. THL on tuottanut verkkokoulun RAI-välineistön perustiedosta ja RAI-vertailutiedosta, ja se on kaikkien saatavilla siitä yksityiskohtaisesta perehdyttämisestä ja kouluttamisesta ja osaamisen varmistamisesta huolehtii jokainen organisaatio itse. Ja THL järjestää RAI-seminaareja, on jo vuodesta 2000 asti, siitä asti kun RAI-järjestelmä Suomeen tuli, kahdesti vuodessa tai nykyään jopa kolmasti vuodessa kokoaa suuren määrän hoitotyöntekijöitä ja johtajia yhteen kuulemaan erilaisia onnistumisen tarinoita tästä vertailukehittämisestä. Organisaatio liittyy RAI-järjestelmän käyttäjäksi silloin, kun sen koko johto sitoutuu siihen, että näin tarvii tehdä. Ei kannata lähteä kovin pienellä porukalla liikkeelle. Siihen tarvitaan käytännössä ohjelmisto, vaikka kyseessä on kyselylomake, tiedonkeruulomake, se on sen verran laaja ja monimutkainen, ja näitä ohjelmistoja on useampikin ohjelmiston toimittaja tuottanut. RAI-koulutusta täytyy järjestää, siihen tukea saadaan tosiaan THL:n RAI-verkkokoulusta, ja sitten ennen kaikkea organisaation tulee käyttää sitä tietoa, sekä yksilötyössä että johtamisessa. Ja THL tukee sitä tuottamalla organisaatioille palauteraportit ja siis tosiaan näillä verkostotuella ja seminaaleilla. Kiitos mielenkiinnosta.